kaikille, täällä on Arttu Viis, tänään ollaan pitkästä aikaa uuden Keanu Dash-videon parissa. Ei tänään sitten ollut NCS päätös pitkästä aikaa vähän myös. Mä avaan nää chestit tässä teille ensin, niin mä sitten näytän ne. Kontrollitikkunen NCS kontrollittui tuossa viime viikonloppuna Keanu Dashiin. Silleen inkeen päivityksen näyttää ja silleen ladattavana päivityksen oli täällä. Eli joka kenttä on bossi, mä voisin näyttää sitä tässä, kun mä oon läpässyt sen teille. Sitten näin. Se on tämmönen biisi ja näitä pitäisi olla vapaa käyttää. Täällä oli julkis, kun on vapaata biisejä käyttää nämä NCS-biisit. Voin toki klipata tän silleen, että mä nopeutan tän klipin tarvittaessa. Bassi. Ai et. Nyt lähtee. Pitää varoa näitä tähtiä. Sofokoodissa. Tässä tulee luita. Niin ei kannata osua. Wave. Tässä pitää vastata noita sydämiä. Aika hauskaa, että täällä on pistetty tommonen TikTok-video taustalle. Näin tää läpästää Candy Dashissa. Tosi helppo läpästä. Helpoin näistä ekan kauntutin kentistä. Tässä on Berserkeri teille. Ja sitten on nää kauntutit teille samalla tässä. Miten nimi voisi olla vaikka NCS-kauntutien esittely. Candy Dash osa mikä olikaan, koska mä en muista, että mun näistä Candy Dash-video tää on mun kanavalla. Berserker! Go crazy, Berserker! Hyvin täällä näyttää teille näitä kenttiä, kuinka pitkälle mä oon oikeasti päässyt, koska mä näin huono tässä kentässä kuitenkaan. Yeah! Shadow! Go crazy, Berserker! No en mä näytä enempää tota, toi on niin vaikea kenttä. Mä näen teillä NCS Counter 2 slasheria vähän. Tää on tämmönen Halloween-teemainen kenttä. No ei varoitus, kun tässä on vilkkuvia valoja. Huomasin uuden enkä. Nyt toi logo on tällä kertaa tää kuva mennä niin paljon, koska mä saadin yhden miikotubettajan avulla noita asetuksia OPSissa parempaan suuntaan, niin ne on niin vaikea sitä videoiden kuvaamisen näin sen logoamisen takia. Nyt on FPSkin isompi. En mä tota enempää teille pysty näyttää. Ai niin, mä piti näyttää teille toi mun NCS-kenttä, mitä mä oon tehnyt. Mä en saa sitä tarpeeksi hyvän pituksien arvontaa, koska mä en kerran tekemään tätä loppuun. Tai siis sen arvonnan pituiseksi, kun se kerkisi päättämään viime viikon loppuna. Tämmönen Feel Good biisi ja Day of Back from the Dead biisin yhdistelmä. Tulee tuossa myöhemmin tässä mun kentässä. Mä oon vähän huono tässä, kun mä en oo vetänyt tätä sen kuin kauan sitten viimeksi. Tämä on myös hyvin synkkaamaan tämän biitin kanssa. Mä en osaa hallita näitä avaimia, miten ne toimii tolleen niiden lukkojen avautuminen. Tulee animaatio noille silverkoineille. Voitte kertoa kommentteissa, jos tiedätte mua paremmin, miten noi avaimet toimii tuossa levelatorissa. UFO sieltä. Jatketaan Waveen. Sitten Cube. Robotti. Nyt tulee vähän high pitchiä tähän väliin.
You got a feeling, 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 you got a feeling. Oletko Mr. Beast ihan sairaan hyvä juttu, make a novel, let's go! Semmonen oli meikäläisen ansiaskenttä, ja tää Geonti Dash päätöksestelyvideo olisi aika lailla tässä, joten jos tykkäsit tässä pitkästä aikaa uuteen Geonti Dash videoon, niin hetkää ei myös tykkää sitä, ja kertoo ihmeessä alas tuolla kommenttikentässä tuolla ahaa mielipiteenä näistä kahdesta ansiaskantotista näiden kentistä, jos olette päässyt mua paremmin vaikka näissä pitkälle. Ja mä vielä tällä jälkikäteen kerroin, että tuossa NCS-päätöksessä tuli silloin toukokuussa noita uusia NCS:n, noi NCS-biistikin niin kun tänne tuli ekaa kertaa Geonti Dashiin. Näytyy tuolta biisikirjastosta, mutta mä en nyt rupea niitä tarkemmin teille esittelemään. Tuli myöskin jotain uusia mekaniikkoja tuon level editoriin myöskin samalla. Tää tulee vähän tälleen puoli vuotta myöhässä, kerron nämä asiat, mutta ei se mitään. Ja tosiaankin, tilatkaa se mun Aster 5 kanava siellä YouTubessa, siellä on 566 tilaajaa, eli hyvässä nousussa on tilaajat siellä, ja suosittelen ottamaan se ilmoituskello päälle, ja pysytte tulevista videoista ajan tässä lailla, kun näitä tulee tänne, jos tykkäät Geonti Dashista, niin tilatkaa ihmeessä tää kanava. Ja tää oli tosiaankin eka Geonti Dash video pitkään aikaa mun kanavalla täällä. Ja ottakaa myöskin ne mun somet haltuun tämän videon kuvauksesta alhaalta. Kaikki mitä mä oon sinne luetellut, jotta ette missaa mitään näistä videoista ja näiden tuloaikatauluista tänne YouTubeen. Ja sitten jos siellä on muutenkin tilattu videota, niin järjestäisiin, jos tilattu sen mun kanavalla, koska teitä on siellä suurin osa. Joten olisi kiva saada tilaajaprossaa ja kasvuun siihen 50%. Ja yritetään saada tämän vuoden puolesta tuotilaajaa täyteen vihdoinkin. Ja tosiaankin ei muuta kuin vaan nähdään seuraavan videon parissa, jossa on sijasti. Moro!